Moi! Oli. Nyt, kuten mä sanoin tuossa alussa, tää ehkä teistä jätkät on vähän korni, keltainen asu. Mutta tuo... Shut upia siellä, hei. Niin tää saattaa olla vähän kornin tuntunen tää asu, mutta tää on toisaalta iloinen, tämmönen kanarialinnun värinen. Ja mä haluaisin, että kun on hyvät fiilikset nyt päällä, niin mentäisiin keväästä kesää kohti jollain semmoisella kivalla, svengaavalla instrumentaalisampalla. Ja mä koitan houkutella ton ryhmärämän tuolta sivusta myöskin sitten mukaan jossain vaiheessa.